Podcasters Original. Tämä tuote on tarkoitettu vain koulutustarkoituksiin. Vaatii jonkin verran kokoonpanoa. Paristot eivät sisälly toimitukseen. Paketti myydään painon, ei tilavuuden mukaan. Sisältö saattaa laskeutua lähetyksen aikana. Sisällä ei ole käyttäjän huolettavia osia. Käytä vain ohjeiden mukaan. Ohjeet eivät kuulu pakettiin. Hei, oikein lämpimästi tervetuloa tänne listojen luvattuun mikä maahan. Tänäänkin täällä on upea vieras paikalla. Täällä on siis ihminen, eli Kira Nissinen. Wow. Tunnetaan sosiaalisessa mediassa myös Kirkko Gabrielina, siis helvetin hauska. Et nyt, jos et omaa vielä TikTokia, niin ensinnäkin lataa ja sitten sen jälkeen käy seuraamassa ja katsomassa sisältöä ja tee samoin myös Instagramissa. Ole ystävällinen. Kiitos. Sitten voit jatkaa kuuntelua. Annetaan tähän semmoinen ehkä 10 sekuntia ihmiselle aika. Laskeksi. Varmaan meni. Ah. Emme osaa teitä laskea 10. Se on hirveän vaikea. Mutta hei, ihanaa, että oot täällä. Kiitos, että sain tulla. Me on ihan superfiiliksissä tästä. Ja tästä, mulla on jotenkin semmoinen, tiedätkö, kutina, mikä nyt ei raapimalla parane, että tästä on tulossa semmoinen niin kuin vähän psykedeellinen jakso. Okay. Ja sitä varten mulla on näitä psykedeellisiä mukana. Niin voidaan nauttia nää tähän kärkeen ja sitten niin pidetään taas 10 sekunnin tauko. Joo. Niin voidaan syödä nää ja sitten jatkaa. Minkälainen listojen kuluttaja oot? Siis en minkäänlainen. Et siis lue listoja? No kun mä just mietin tuosta niinku yleisesti listoja, niin siis mä myönnän kyllä, siis kuulun tähän osaan ihmisistä, että kun mä selaan jotain sosiaalista mediaa ja siellä tulee vaikka listaus, että tässä 10 parasta perstä. Joo. Kyllähän mä oon siellä heti ensimmäisenä katsomassa. Ja sit toi ei pidä paikkaansa, ei ole paras perse tuo. Joo. Kolmonen pitäisi olla ykkös. Mutta et silleen tykkää listata. Siis toi on vaikea kysymys. Mä tiedän. En mä osaa vastata noin vaikeasti. Joo, no nää ei tule tästä helpottumaan nää kysymykset. No teet sä ite listoja? En. Tai joo ja en. Siis mä aloitan kyllä. Joo. Mutta se jää siihen ajatukseen. Eli siis ne ei niinku ikinä, niistä ei tule sellaisia ei fyysisiä todellakaan listoja. Mutta onko sulla pään sisällä sellaisia listoja? Ei siellä ole mitään. Ei mitään? Pään sisällä, ei. Siis pään sisällä ei ole ylipäätään niin, mitään. Just näin. Joo. Mutta en tee listoja. Joo. Mutta ei se ole kaikkia varten. Itse asiassa nyt tuli kyllä mieleen. Onhan mulla lista. No. Tiedätkö, mulla on, mä lähden kotoa. Joo. Niin mulla on pään sisässä semmoinen lista, että mitkä asiat mä tarkastan, ettei mun asunto ole tulessa. Siellä ei panat päällä. Siis periaatteessa tämä lista on mun päähän. Että onko tarkistettu ja onko ovi auki. Onko asunto tulessa. Just näin. Joo. Eikö sä pelkää, kun sä lähdet kotoa, että sun kahvinkeitin on jäänyt seinään ja päälle? Pelkään kaikkea, mutta kun me ei vietä niin vähän aikaa tällä hetkellä kotona, että mulla ei ole pelkoa siitä, kun emme ikinä kerkeä käyttää niitä laitteita. Niin sitten me, tiedätkö, on silloin niin kuin joskus sunnuntai-iltana, niin me on tarkistanut sen, että kaikki on. Ja sitten voi maanantaina vaan rytinällä lähteä sieltä ja sitten voi palata jossain vaiheessa. Ja sitten, tiedätkö, kun käyttää vaan sitä niin kuin vessasänkyväliä, aivan, niin sitten tarvii vaan ja ainoastaan, niin sitten kun on vielä semmoinen itsemurhayksiön kokoinen kämppä, niin sitten kun se, tiedätkö, vessa on ihan siinä ulko-oven vieressä, niin sitten siinä on niin kuin, se on tosi pieni se alue, millä. Mutta ei ole käynyt mielessä, että jos vaikka joku ikkuna on aukeaa, joku tuulenvire on sieltä pistänyt kahvinkeittimen päälle itsestään, että se siellä sitten tälläkin hetkellä. No nyt kun sanoit, itse asiassa mulla alkoi siis niinku just vähän semmoinen niinku palaneen käry. Tuli kyllä. Tuliko? Joo. Onko semmoinen vähän semmoinen pinttynyt kahvi? Just tämmöinen tuli. Vähän kyllä. Sitten mä myös mietin sitä, että kun mulla ei ole kahvinkeitin. Niin että mitenhän se tuulenvire? Kyllähän semmoisen keksii. Niin. Tai mulla on semmoinen kapsulokeitin, mutta mä en oikein tiedä, kun se vaatii tosi paljon voimaa, että sen saa niinku runtattua just sinne. Mutta saa kata paimata aggressiota aamuisin aina pois. Niin, mutta että miten se tuuli? Että pystyykö se siihen? Pystyy. Niin. Ja sitten mä mietin myös sitä naapurin Jaskaa, että mitä jos se kiipeä se siitä ikkunasta. Se on siellä jo tälläkin hetkellä. Niin. Toi on vähän jotenkin pelottava ajatus. Itse asiassa. Mun täytyy varmaan nyt lähteä käymään kotona tässä välissä, niin pidetään taas semmoinen joku 10 sekunnin tauko, niin me käyn tarkistamassa nopeasti. Mutta siis ei pelkää tommosia asioita paljon. Kyllä. Joo. Siis sairaala tavallaan oikeasti. Silleen niin kuin neuroottinen. Joo, tosi neuroottinen. Joo. Kuvaat se ikinä semmoisia videoita, koska siis me on kans niin kuin ehkä silleen niin kuin vähän neuroottinen. Ja aina kun on lähdössä vähänkin pidemmäksi aikaa, puhutaan vaikka viikonlopusta, niin me kuvaan, kun me lähden sieltä kämpästä, niin me käyn sen koko kämpän läpi sille
tässä on hella. Kaikki on pois päältä, en enää koske mihinkään. Nolla, nyt joo, on hyvä olla. Uuni auki, täällä ei ole, ei ole lämpöä. Joo, hanalta käydään. Joo, ja täällä on tiskikone, täällä ei ole vettä, tää on hanat kiinni. Joo, hanat on kaikki kiinni, mahdolliset. Sitten suorituksrauta, joka on siellä jossain niin kuin joo, alimmassa. Joo, mitä et ole käyttänyt ikinä. Joo, ei, viimeksi 3 vuotta sitten. Niin sekin pitää kaivaa sieltä jostain ja laatikosta. Ja näyttää siihen kameraan, että joo. Tadaa, tämmönen. Töpseli ei ole seinässä. Joo. Joo, ja mitä? Joo, ja sitten käy kiskomassa jotkut niinku televisiot pois joo. seinästä. Että älä tee itsellesi tota. Sitten kun sä tulet ihan silleen niinku, 1000 pillun päreinä kotiin sunnuntaina ja käyt siihen sohvalle ja oot silleen, että ai vitsi, nyt siinä on se kylmä kokkeli siinä vieressä. Ja TV päällä ja mitä? Joo, ja mitään ei tapahdu. Mitään ei tapahdu. Joo. Niin eihän toi niinku, no ei se kivaa ole. Ei se ole. Joo, mutta siis sitä et ole listo ystävä. En ole. Joo, no tää on sitten täydellinen tota podcast. Joo. Jakso teikäläisille. Suomen klikatuimmat uutiset on aina listoja. Suomalaiset rakastaa listoja. Maailman ensimmäinen lista oli 10 käskyä. Sitä seurasivat lukuisat laihdutusvinkkilistat. Me kaikki haemme vastauksia listoista. Tämä ohjelma on pyhitetty niille. Tämä on Karoliina Tuomisen Musta lista. Musta lista. Oli muuten taas erikoinen reissu, kun tulin kauppakeskus Hertsiin. Täältähän nimittäin tehdään mustalista podcastia. Kävin nimittäin niin, että kun tulin noista etuovista sisään, niin eksyin täysin suunnasta ja päädyin pyörimään Tokmannille. Ja kun siellä oli taas kerran niin paljon mielenkiintoista nähtävää, että se sai mun pään niin pyörälle, että nousi irti ruumiistani ja mun sielu kävi katsomassa kaikki Hertsin kuuluisat liikkeet, joista erityisesti jäi mieleen Peten suutari, joka on maineikas kenkien pelastaja näillä kulmilla. Ja siellä oli vielä muutama muu salaperäinen paikka, joiden nimet jäi hämärän peittoon. Taisi olla ainakin M-ruumia, Queen Nailsia, silmäasemaa ja tunnin kuvaa. No mut siis joka tapauksessa yhtäkkiä tajusin olevani Hertsi alakerrassa, kerroksessa -666, ja kuulin korvissani tutun podcast-äänen. Oli vahingossa löytänyt mustalista podcastin salaisen tallentamispaikan, ja kuulin itteni, koska olin siis irtautunut edelleen mun ruumiista. Olin siis täällä kellarissa äänitysstudiossa tekemässä tätä showta, jossa mun mieli palasi takas kroppaan. Jos et usko, niin kato vaikka YouTubesta mun kanavalta, eli löytyy nimellä @karoliinatuo. Elisan verkkokauppa on täynnä juhannustaikoja, tai ainakin tajuttuja hintoja. On nimittäin sen verran fiksun hintaista kampetta tarjolla ja tietysti 36 kuukauden maksuajalla. Elisan verkkokaupastahan voi ostaa laajasta valikoimasta tuotteet kuukausimaksulla ja joustavat maksuvaihtoehdot mahdollistaa hankinnan jopa 36 kuukauden maksuajalla, niin kuin tuossa jo mainitsinkin. Valikoima kasvaa siellä koko ajan jännä nähdä, että soitteleeko Nikke Elisalta tänään ja koittaa myydä mulle vähän käytettyjä juhannuskokkoja. Juhannuskokkoja siellä ei pitäisi olla, mutta Elisan verkkokaupasta löytyy esimerkiksi kuulokkeita joka lähtöön, kannettavat Bluetooth-skobet ja mitä kaikkea kivaa sitä nyt kesään kaipaakin. Elisa.fi. Mustassa listassa mukana aivan mahtava liikuntakeskus Pajulahti, joka on Lahden Nastolassa toimiva mahtava urheiluopisto ja vapaa-ajan liikuntakeskus. Pajulahti tarjoaa nyt vielä kesäkuussa seikkailupuiston kertalipun hintaan 21 EG, se on siis normaalisti 26 euroa. Tämä tarjous siis vaan podcastin kuuntelijoille. Eli mainitset tiskille musta lista, niin saa etuhintaisen seikkailun. Me kerron Pajulahdesta myöhemmin lisää. Viikon lista. Tykkäätkö käydä ravintoloissa? Siis oikeasti rehellisesti sanottuna en. Joo. Mikä siinä? Mä en tiedä. Siis mulla ei ole käytöstapoja. Joo. Mua jotenkin jännittää, että mitä tavallaan, miten pitää olla ja käyttäytyä. Joo. Ja sitten jotenkin semmoinen tilanne, että me ollaan kaikki, siis mä ajattelen ehkä liian pitkään, tai niin kuin pitkältä tätä asiaa, että me ollaan oikeasti jossain tilassa, missä kaikki on vaan tullut niin kuin safkaamaan. Joo. Mutta en, jotenkin se on epämiellyttävä. Tavallaan niin kuin kaikki on nautaeläimiä. Just näin. Ihan samalla tavalla syömässä niitä heinäpaaluja siellä silleen, että näin. Nyt saa tulla. Joo. Tässä on teille. Joo, joo istukaa tuossa. Alas. Ja. Joo, sitten ne maksaa maidolla ja sitten me rahalla. Näin. Tai jotkut varmaan maidollakin, en tiedä. No, tiedätkö kuitenkin, niin kuin, että mikä ravintola on? Joo, suurin piirtein. Tila, joka muodostuu niistä ravintolarakenteista. Että se seinät ja kattoja ja verhoilut ja kalusteet. Just, ja olennaisin tähän ravintoloissa on se, että ravintoloissa on seinät. Ja ravintolabisnes, niin se on raakaa, sillä monellakaan muulla sektorilla ei kilpailua ole yhtä paljon. Ja tämän listan erikoiset ravintolat erottuu massasta niin hyvässä kuin pahassa. Onko jotain sellaista niin kuin erikoista ravintolaa, jossa se olisit käynyt? Ei nyt tule kyllä päällimmäisenä mieleen. Ja nyt ei siis lasketa niin kuin mitään mäkkiä tai heseä, koska onhan se erikoista, että kääritään kaikki paperiin. Oletko se ikinä miettinyt sitä? Niin. Joo, mä en pääse tuon sielun elämään yhtään. Ja sitten joku on silleen, että laitetaan tähän myös tämmöinen pahvi ympärille. Joo.
Mitä se pahvi siellä tekee? Niin. Sä oot niinku syömässä sitä tuotetta. Niin. Just näin. Niin miksi siihen laitetaan niinku paljon sitä asiaa ympäri? En ymmärrä. Joo. Tuo on semmoista tunnelmaa ehkä. Niin. Toiset tykkää semmoisesta tunnelmasta. Niin tunnelmasta ylipäätään, joo. Joo. Mutta siis onko mitään semmoisia erikoisia kummallisuuksia? Ei tuu kyllä nyt mieleen. Joo. Siis me mietin, että on nekin vähän outoja ne ravintolat, missä on siis joku tämmöinen niinku akvaario, missä teet kun uiskentelee ja kävelee kaikkea ja sitten sieltä käy silleen. Joo, se paha ottaa. Tuon. Mene sen tuon. Sitten se on vaan, Martti, mennään keittiötä kohti. Ja kattilaan kiehuvaan veteen. Joo. Ja siellä voitte katsoa, kun hän vähän tekee muutama uimatempo. Martti tanssii siellä hetken pannulla ja sitten sen jälkeen se oli siinä. Joo. Ja ne on vaan, no Martti oli kyllä, se oli kiva lobsteri. Joo. Hirveän hyvä tekemään temppuja tuolla akvaariossa, mutta se nyt valitti, että oli ilmeisesti hyvässä lihassa. Kyllä. Niin toi on mun mielestä vähän erikoista. On. Tai siis toi on epäinhimillistä. Niin, eikä vaan. Mm. Joo, ei ole kiva. No täällä olisi tämmöinen kombo kuin kaalia ja kondomeja, joka on ehkä sanapari, jota ei ihan heti odottaisi löytävän ravintolan nimestä. Mutta tällä listalla kyseessä onkin erikoiset ravintolat, joten ehkä se ei ole niin yllättävä. Ja tämä on siis Bangkokissa sijaitseva Cabbages and Condoms -ravintola, joka tarjoilee perinteistä thaimaalaista ruokaa. Ja se on sekä paikallisten että turistien suosiossa. Ja siihen se perinteisyys sitten päättyykin oikeastaan. Nimittäin ravintolan sisustuksessa kondoomit on isossa osassa ja niitä on käytetty sitten hyvin luovasti. Lähes kaikki lampunvarjostimista lähtien on tehty kondoomeista. Ja jos hyvä tuuri käy, niin tarjoilijalla saattaa olla päässään puhallettu tämmöinen lateksihattu. Tuomassa tunnelmaa. Mietin nyt, kun sä oot siellä töissä siellä ravintolassa, jos sulla on huono päivä, sua vituttaa. Joo. Sit sä tuut sieltä joku kumitötterö päässä ja no mitäs teille saisi olla? Joo. Olisiko teille sitten sitä kaalia, kun me on tuonut tämän kondoomi? Joo. Niin saadaan nämä kaikki. Mutta onko tämä niinku, onko se on kierrätetty vai onko siellä niinku ihan oikeasti niinku tehty jotain jättikondoomeja niinku vaikka valasimiksi? Koska mä nyt näen päässäni vaan semmoisia, tiedätkö, roikkuvia tyhjiä kortsuja katosta. Niin no toi ei vielä varsinaisesti, joo. Ei jotenkin, ei tule sellaista fiilistä, että pakko päästä niin kyseiseen paikkaan. Mutta ei myöskään tarina kerro, mutta kai sekin on nähnyt, että niistähän saa puhallettua tosi isojakin. Niin. Ootko kokeillut ikinä laittaa auton ikkunasta silleen kovassa vauhdissa kondoomi? En ole muuten kokeillut. Joo, mutta ootko ikinä koittanut laittaa jalkaan kondoomia? Joo. Mä oon tunkenut sitä vaikka minne. Joo. Haluan kuulla näistä lisää. Mutta ehkä sitten kun laitetaan kamera pois päältä, mutta jätetään mikit kuitenkin nauhoittamaan. Mutta siis ravintola iskulause on siis ruoka me ei taatusti aiheuta raskautta. Mutta me en oikein niinku tiedä, mitä tällä tarkoitetaan. Mikä ruoka aiheuttaa raskauden ensinnäkin? Niinku mikä tähän, siis sillä kokilla nyt on joku koreografia ennen sitä ruoanlaittoa vai? Ei kun me en tiedä, niin joku soidintanssi. Ei just. No, mutta se sitten taas ehkä saattaisi aiheuttaakin raskauden niin jossain tilanteissa. Mutta onko tuo niinku, en ymmärrä tavallaan, että. Tämä on vähän vaikea, joo. Ja sitten tässä on vielä kaikista jotenkin huvittavinta se, että kun tämän nimi on kuitenkin Cabbages and Condoms. Missä vitussa ne kaalit on? Niin. Miten ne liittyy sitten tähän? Tarjollaanko siellä sitten vaan kaalia? En menisi. En menisi. Ihan hirveä. No sitten on tämmöinen El Diablo, Kanarian saariin kuuluvalla Lanzarotella sijaitsee lasiseinäinen ravintola nimeltään El Diablo. Ravintola on rakennettu Timan, nyt jumalauta, kun me en pysty lukemaan näitä nimiä, mitä täällä on. En mä näe, mitä siellä on. Niissä. Timan Fajan. Just noin. Siis kuka tämä Timan on ja miksi sen Fajan kanssa? Kenen Faija? Kansallispuistoon, joka on siis koko Kanarian saarten suosituimpia luontokohteita. Ja ympäristö on kuin Marsissa, sillä laavakivilohkareiden täplittämä maisema on tulivuoren purkausten muovaama. Ja aktiivisuuden voi todeta vierailemalla paholaisen mukaan nimetyssä El Diablo -ravintolassa, jossa ruoka kypsennetään vulkaanisella lämmöllä. Ja maan alta siis tulee jopa 500 asteista ilmaa ja se grillaa niin pihvit kuin vaahtokarkitkin. Siis toihan kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin kuulostaa. Ja myös vähän pelottavalta, koska sit kun meinaan, että kun on sinne pakko kokeilla, tiedätkö, vähän niin kuin kynttilällekin silleen, että jos vetää tosi nopeasti tuosta tuon ranteen yli, niin sitten tajuaa, että on enää kyynärpäästä asti kättä jäljellä. Mutta siis
toihan on oikeasti hyvä idea, mutta mä en tiedä, miten se käytännössä sit toimii, kun kuitenkin niin kuin maa on niin muokkautuva ja miten se, siis miten, mä haluan nähdä kuvan. Joo, ja nähdä, että miten se on. Saako ne infoa, että sit jos sitä alkaa tulla jostain muualtakin sitä 500 asteista ilmaa, että sitten jos se, tiedätkö, meet vaikka, sanotaan, että et sä oot juonut vaikka muutaman kokiksen siinä jo ja haluat käydä kusella, niin sitten tiedätkö, jos siellä alkaa olla vähän liian lämmin tunnelma. Niin. Niin. Sitten se jäi siihen se reissu. Niin. Niin. Ei tarvitse maksaa ruokia. No se on tietysti plussa. Mutta toi niinku, mut kiehtoo. Kyllä. Kiehtoo ihan todella paljon. Mut kiinnostaisi nämä jotenkin nämä niinku turvallisuustekijät. Niin, mä veikkaan, että niitä ei oo. Ja niin, se voi olla. Mutta muutenkin semmoista jännitystä elämään, tiedätkö? Mm. Kun mä haluaisin sitä jostain muualta. No sitten. Kun se ei välttämättä se niinku, ei ihan kuoleman pelko. Silleen vähän sinne päin, mutta ei kuitenkaan ihan se. Niin, että sulla on pieni niinku toivo siitä, että sä voit selvitä tästä myös hengissä. No sitten toi ei ole ehkä sun juttu. Niin, sitä ei välttämättä ole. Siis kuulin tällaista paikasta, en kuollakseni muista, että missä tämä kuulostaa nyt niin keksityltä. Mutta siis jossain maassa ja joku hotelli. Mm-hmm. Niin siellä oli siis tällainen niin kuin valtavan kokoinen akvaario. Siis sellainen, että siellä sukelteli niin kuin ihmisiä siinä keskellä sitä niin kuin aamupalatilaa. Ja jopa sen alla pystyi syömään sitä aamupalaa. Eli siis sulla on niin kuin päällä aivan valtava määrä vettä, kaloja ja kaikkea muuta tällaista. Niin siis se oli räjähtänyt eräs kaunis yö siellä hotellissa. Niin tuota, mietitkö tuommoinen kävisi aamupalalla? Vähän, sieltä kun aamuinnella samalla siinä. Joo, tuosta sulle tuommoinen 1 000 000 litraa vettä ja ensin niskaan ja sitten ei muuta kuin vaan. Joo. Vaikka ne kondoomit sitten jalkaa ja sitten menoksi. Puhallat siihen. Niin, mutta siis toi on niinku ahdistava ajatus mun mielestä. Varmasti hienon näköinen. Joo. Niin. Siis toi on niinku sama kuin jotkut huvipuistolaitteet. Niin, siis en mä enää luota niihin. Niin. Siis pienenä toi olisi ollut upea juttu. Mä olisin ollut se, että joo, että mä jään asumaan tämän altaan alle. Mutta nykypäivänä, kun sä ymmärrät oikeasti, että joku voi mennä paskaksi ja niin, ei siinä ole nyt niinku herran luottamista. Niin. Ja siis vielä kiitos TikTokin, joka sitten näyttää niitä klippejä, missä joku lentää sieltä. Joo, tämä sinkoo tämän niinku laitteen silleen tuonne ylös. Miksi mä haluaisin mennä tuonne? Just tämä. Et kiitos pyöräilystä, saan ihan yhtä paha oloon. Jännittävää. Niin. Joo. Ei. No mutta toi, mutta sä haluaisit mennä tuonne. Joo. Joo. No, sä voit mennä. Älä vielä. Sä tähän mukaan. Älä vielä. En mene tuonne. Men tykkä vahtokarkista. Sitten tämmönen vankilaravintola. Entiseen vankilaan rakennettu ravintola. Ei ole mikään erikoisuus. Näitähän on ja hotelleja on tehty vankiloihin ja kaikkea muuta mahdollisuutta. Mutta tässä on semmoinen niinku pieni tämmönen lisä. Niin se, että se on siis niinku vielä aktiivinen se vankila. Että siellä kyllä on ne kaikki vangit ja ne siis valmistaa sulle kaiken mafioosat siellä. Niin sen safkan. Ja sitten vielä paras osuus on se, että kun toi ei ole mikään semmoinen niinku ihan kevyen kakuistujien lafka, vaan se on silleen 7+ vuodesta eteenpäin. No siis nehän on siellä varmaan ihan intopiukassa vähän tämmöisiä hampurilaisia. Siis niin, kyllä mä vähintään sylkäsisin siellä työntekijänä sinne. Eihän mä nyt... Niin jotain. Niin. Jotain. En mä nyt siellä hyvää hyvyttään oikeasti vääntäisi ruokaa, jos mä olisin istumassa. Siis se on varmasti mukavaa ajanvietettä niille. Niin. No, mutta siis toivon mukaan ne saa siitä jotain. Mutta mieti sitä, kun siihen tulee joku silleen, että alkupalanne. Joo. Ja sitten se lukee jossain rinnuksessa silleen. Kirkkonut 7 ihmistä ja... Joo. Palotellut ne ja heitellyt Kuopion metsiin. Just näin. Koska Suomessa on tää... siellä. Joo. Niin vähän en oikein tiedä. Joo. Mutta siis nämä on aina... täyteen varattuja nämä illalliset. Että kyllä ihmiset tykkää käydä siellä. Toi on varmaan siis joku semmoinen uteliaisuuden osa. Että sä, niin. Koska mä uskon, että se on kyllä ihan turvallinen paikka siis sinänsä. Että ei siinä nyt varmaan mitään jännitystä. Ne, eikö ne ole jo tappanut? Niin. Mitä ne nyt enää? Niin, ja ne on jo istumassa sitä. Niin. Eihän siinä. Mutta mieti siellä, jos on... Mutta onkohan siellä siis esimerkiksi niinku veitsiä? Niin, no mutta kelaa, kun ne jollain voi veitsellä siellä vääntää sitten sulle pihviä. Niin, onhan leikkaa siellä tomaattia voi veitsellä. Onhan se pakko siellä. Siinä vaiheessa ne tapasi itsensä jo. Mutta sekin siis, kun me vaan haluaisin nähdä jotenkin sen tilanteen, että kun ne on siellä keittiössä, niin onko ne kiinni jossain, tiedätkö, raudassa? Totta. Että niiden pitää niinku liikkua sit aina semmoisessa muodostelmassa. Niin, vai onko se veitsi kiinni jossain, tiedätkö, että sitä niin ei saa irti siitä. Koska siis jotainhan siellä on pakko olla, koska emme jotenkin usko, että toi on vaan semmoinen, no hei,
meinaatko käyttäytyä tänä iltana? Joo, kyllä. Joo, allekirjoitat tämän lapun. Joo, totta kai, joo. Muutenkin pelannut näiden lain puitteissa koko elämäni. Ja sitä varten just on täällä kunnioittamassa näitä. Mm. Joo, ei toikaan ei kyllä. Ei, ihan mielenkiintoinen. Mutta sitten sekin, että kelle tämä on tullut mieleen. Että hei, olisipa muuten kiva. Joo, että tästä on nyt semmoinen bisnesidea. Että, mutta siis on ollut hyvä ja toimiva. Jos on no ollut. Ilmeisesti joo. Mutta silleen, että onko nämä sitten kaikki niinku mafiosta tai tiedätkö, Masterchef-tyylisiä ratkaisuja? Onhan niillä aikaa siellä opiskella. Niin, mutta vai onko se vaan sellaista, niinku, että et sitten voit saada sieltä jonkun toastin, mihin on just laitettu joku tonnikala sinne väliin. Vanhat pilkkoja murhaajat siellä kuule nyt toteuttamassa itteensä. Niin oheks, niin oheks menetään. Joo, tää on jotenkin tutun olosta tää homma. Eikö nyt me aloin jo käsittämään tätä. Siellä kun ne grillaa ihmisiä, niin sitten sellaiset, tiedätkö, joku kannibalisti, joka on silleen, että... Tää just ihmisliha paistuu tälleen samalla tavalla, että 3 minuuttia puolelle. Joo, nyt tää valkeni. Kiitos. Halo? Onko siellä Nikke Elisalta? Juuri näin, Karoliina! No mikä tilanne? No meikä tässä on raahannut nyt tätä juhannuskokkoa mukana niin Helsinkiin, kun tää on niin hyvä. Onko sulla juhannuskokko mukana? No kato juuri näin! Katsos, tää on niin toimiva laite, että ajattelin ottaa tästä kaiken ilon irti. Miten käytetystä kokosta saa ilon irti? No kiva kuin kysyit! Tää nimittäin toteuttaa toiveita. Siis onko siinä joku taikavoima? Kyllä vain! Kuulin tässä nimittäin meidän vapaa-aikajaoston ylijohtajan jaostoavustajalta Pugelta. Ja kaveri kertoi, että jos kirjoittaa toiveensa uuteen Samsungin puhelimen muistiinpanoihin ja heittää sen juhannuskokkoon, niin sun toive saattaa toteuttua ja arvaa mitä! No mitä? Ei kun arvaa mitä! No mitä? No se sun toive saattaa toteutua! No toteutuuko sun toive? Kyllä vain, Karoliina! Toivoin, että Elisan verkkokaupassa olisi todella laajat valikoimat ja älyttömän nopeat toimitusajat ja arvaa mitä! No mitä? Hyvin arvattu! Niinpä. Juuri näin! Nimittäin kaikki mun toiveet toteutuivat! Elisan verkkokaupassa oli jo ennen juhannusta laajat valikoimat ja älyttömän nopeat toimitukset. No mutta oliko tuotteella joustavat maksuvaihtoehdot, jotka mahdollistavat fiksun hintaiset hankinnat jopa 36 kuukauden maksuajalla? Oli. Niinpä niin, mutta vielä ehtii. Ehtii mitä? Rikkailla itsesi Elisan verkkokauppaan. Ei Listojen lista. Täällä on sitten niinku listojen listalla. Niin tämmöisiä random faktoja, halusit tai et, tai uskot tai et, niin nämä on siis ihan taivaan tosia. Ja lähdetään nyt siitä liikenteeseen, että siis sinivalas, niin sehän on ihan vitun iso. Joo. Niin kuin ihan siis, niin kuin, tajut se edes, minkä kokoinen se on. Todella. Se ei mahu tänne. Mieti, se on niin iso. Mutta tajut se sitä, että niiden siis verisuonet on niin isoja, että ihminen mahtuisi sinne kokonaisena sisään matkustamaan. Uimaan. Niin. Joo, mieti siis verisuoni. Jotenkin ne tuntuu silleen utopisilta tai mikä, siis ne tuntuu niin kuin satuhahmolta. En mä tiedä, miten sen voi sanoa paremmin. Mutta... Silleen kuivalla maalla käytännössä se eläin, niin en mä uskoisi sitä oikeaksi. Niin. Ja sit kun se on vaan semmoinen köntti. Mutta meneekö siellä niinku suonessa sit se veri myös sillä siis samalla tavalla kuin jossain putkessa vesi? No joo, eihän niin siellä niinku vaan näytin takia on ne verisuonet. Et mieti, kyllähän se liikkuu siellä. Mieti, kun se olisi siellä vaan menisit mukaan. Joo. Minulle tuli jotenkin mieleen semmoinen, niin kuin, tiedätkö, hoplopissa vaikka, kun on niitä semmoisia putkia. Just näin. Että se on semmoinen. Joo. Ja sitten se voi sitten mennä siellä vaan. Ja kädet pitää pitää tässä sivuun. Joo. Painat siellä. Joo. Ja sitten pitää laittaa uikkarit silleen pikkusen persvakoon. Joo. Tai muuten tulee semmoinen rumpum pumpum. Just. Joka tuntuu tosi pahalta. Joo. Kelaa, siis sinivalan sydän, niin se painaa 900 kiloa. 900 kiloa? Se on niin kuin mauton kokoinen, mopoauton. Niin. Mopoautot on kyllä pieni. Niin. Mutta käytännössä pistä siihen ihmisen sydän viereen. Niin! No sinivalaa. Niin. Joo. Ja ihmisen. Niin no ihmisellä on silleen niinku ihan inasen pienempi, mutta kuitenkin aika valtava, että ei sekään tähän tilaan kyllä mahtuisi. No kukapa meistä ei olisi etsinyt itseään, mutta yleensähän se tapahtuu enemmänkin tuolla niinku henkisellä puolella.
mutta eräs Islannissa matkailuturisti teki sen kuitenkin ihan kirjaimellisesti. Ja tämä nainen oli siis osa turistiryhmää, joka oli tutustumassa Tulivuoren kanjoniin. En viitti edes sanoa, että minkä Tulivuoren kanjoniin, kun tämä on taas näitä sanoja. Pitkän kierroksen jälkeen tämä kyseinen henkilö oli päättänyt vaihtaa vaatteet ennen linja-autoon istumista. Ja kukaan ei sitten kuitenkaan tunnistanut häntä näissä uusissa vaatteissa ja ryhmäjohtaja sekoili laskuissa. Niinpä joukosta sitten vaikutti siltä, että sieltä puuttuu yksi henkilö ja linja-auton kuljettaja odotti sitten tunnin, mutta naista ei näkynyt. Ja kadonneesta naista annettiin poliisille kuvaus, että noin 160 senttinen tummiin vaatteisiin pukeutunut aasialaisnainen, joka puhuu hyvin englantia, mutta kadonnut. Ei tunnistanut sitten siitä itseänsä tästä kuvasta ja näistä kuvailuista. Ja siellä sitten odoteltiin, että sinne saataisiin niinku helikopterit ja etsintäpartiot ja kaikki tällaiset, mutta sitten kun siellä kesti vähän aikaa, että ne olisi tullut, niin tämä lähti sitten tämä koko konkronkka, tämä linja-autoryhmä, niin lähti etsimään sitä kadonnutta naista, joka oli myös etsimässä itseänsä sieltä. Tämä on ihana. Joo, ja sitten tuntikausien jälkeen, kun kello oli jo aamuyön puolella, niin koko tilanteen koomisuus sitten selvisi, kun kadonnut nainen vihdoin löysi itsensä 50 etsijän joukosta ja ilmoitti sitten se kaannuksen poliisille. Toi on varmaan ollut hieno fiilis. Joo, ja siis miettii nyt omalle kohdalle, kun siis olisit siellä vittu hiki otsassa mennyt mettiä pitkin ja rymynyt siellä. Ja sitten oot kuitenkin niinku ollut siinä käytännössä koko ajan tosi lähellä. Niin, mutta silti niin kaukana. Joo, kyllä. Ja sitten koko ajan kuvitellut, että joku on nyt siellä niinku erämaa armoilla. Joo. Sympatiat ja empatiat hänelle sinne. Joo. Mutta me vaan haluaisin tietää tuon tilanteen, että miten se on sitten silleen, hei, että tässä on nyt varmaan käynyt tämmöinen pieni, että me ollaan nyt vittu viikko etitty täällä. Joo. Ja nyt sulle tuli mieleen, no emmeikö hän ole sitten sanoa siinä ekan päivän aikana. En mä vittu häiritäkään. No emmeikö kaikilla oli niin jotenkin hyvä meininki tuon etinnän kanssa. Just näin. Ihan kauheeta. Oot siis, kun sä etsinyt itsesi? En, mutta mulla tuli tästä niinku tilanteesta mieleen, että mulla on sisaruksia, niin esimerkiksi, siis vaan se komiikka ehkä siinä, että jos mulla on ollut, mä oon pöllinyt mun siskolta vaikka paida, ja hän on ollut siellä ensimmäisenä etsimässä tätä paitaa sen kanssa, aivan etsinnöissä. Joo, ja sit sä oot vaan miettinyt sitä, että kunhan se ei vaan katso tuohon alakaanttiin. Joo, toi paska. Joo, mie katoin jo tuolta. Joo. Tuolta on katsottu, ei tarvi sinne katsoa. Jatkuvasti johda harhaa häntä. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa, niin ilmestyykö se sitten vaan? Joo. Oho, wow. Joo. Se oli täällä pyykkikorissa. Toi on paha. Toi on paha. Mutta onko ne aavistanut mitään? Ei todellakaan. Ei. Ei. Nähän me vaikka Eskimaalle jäätäenköön. Niin joo. Nähän. Joo. Paskaa puhun. Joo. No ei, mutta toi ihan hyvä. Mitäs se tehty yksi? ihan alko kiinnostamaan yhtäkkiä. Ei sun ole pakko kertoa. Jäätämöt Eskimoon. Okei, okay, joo. Kun sanotaan, että joku syö silmillään, niin viitataan esimerkiksi niin kuin noutopöydässä lautasen tai useamman kukkuralleen ahtamiseen, koska kaikki näyttää niin hyvältä. Ja kun sanotaan, että joku syö silmillään, niin luenko me just samaa lausetta uudelleen? Tämä on niin minä lukemassa. Me menisin vielä jatkaa siitä. Me ajattelin, että ihan hyvin se menee. Anna mennä vaan. Me on siis nukkunut 2 tuntia viime yönä, niin annetaan sen tanteeksi. Niin no niin, jes, hyvä. Eli yhteensä 4. Yes. Niin, eli se on jo ihan hyvä puolet. Kyllä, normaalista onnistu. Joo. Tai sitten ihastellaan niin kuin, siis annoksen ulkonäköä. Sitäkin voidaan kutsua, että syö silmillään. Mutta sammakot sen sijaan niin syö silmillään melko konkreettisesti. Sammakot nimittäin sulkevat silmänsä aina syödessään. Ja sammakon suljetut silmät työntää sitten saalista syvemmälle ruokaturveen. Mieti, kun ne laittaa silmät kiinni ja sitten lähtee semmoinen pumppu tuolta käyntiin. Silmämunat painaa, että jes, kurkkua sinne kohti. Oi! Tämä on kyllä mielenkiintoista. Mä haluaisin nähdä tämmöisen niin kuin läheltä, miten tämä tapahtuu. Niin, ja siis me toivoisin, että ihmiset tekisi tulleen samalla tavalla. Joo, no, mutta mieti, jos sä ravintolassa, jos pistät vähän. Joo. Pitäisi saada joku kunnon teet, biitti siihen kyllä taustalle. Musiikin tahtiin ja kaikki silmät kiinni ja kaikki samaan aikaisesti. Joo. Ja nyt kaikki laittaa ruokaa suuhun. Joo, ja sitten, yes, ja sitten lähdetään. Sinne mennään. Ja toi on vähän erikoinen. Joo. Joo. En kyllä tiennyt. En tiennyt meikään, mutta nyt tietää tämänkin. Joo. Mikähän, mä mietin, että pystyis korvat jotenkin valjastamaan johonkin. Pystyisikö jotenkin niin jotain pumppaamaan. Niin. Mutta verta nyt ainakin. Niin siihen samaan rytmiin. Niin.
koko pää vaan menisi. Se olisi hienon näköistä. Me tykkäisi. Mustassa listassa on mukana Suomen ainoa olympia- ja paralympiakomitean virallinen valmennuskeskus ja kyseessä on tietysti Pajulahden liikuntakeskus ja urheiluopisto. Pajulahti sijaitsee Lahden Nastolassa ja sieltä löytyy ohjelmaa koko perheelle tai miksei myös frendiporukalle. Nyt kesäkuussa saat Pajulahden seikkailupuistoon kertalipun 21 eurolla, eli 5 euron alennus normaalista hinnasta, kun vaan muistat huikata siinä kassalla puistoon mennessä, että musta lista. Olisi tosi kiva, että sanot musta lista vielä jotenkin vähän pelokkaasti, ehkä ääniväristen, tai sitten ihan vaan normaalisti täysillä huutaa, musta lista! Ja by the way, sieltä Pajulahden seikkailupuistosta löytyy myös bungee-trampoliini. Trampoliinilla pääset kokemaan todellista painottomuuden tunnetta ja uhmaamaan normaaleja ihmisen fyysisiä rajoja mahdollisimman turvallisesti. Periaatteessa se on siis melkein sama kuin lentäisi avaruudessa, mutta siis noin 20 megatsiljoonaa kertaa halvempaa. Eli mene Pajulahteen pomppimaan ja seikkailemaan tai vaikka ajelemaan sähköfatbikeilla tai mitä ikinä. Siellä voi tehdä about kaikkea, jopa geokätköillä. Käy katsomassa pajulahti.com. Musta lista. Mustalla listalla on tänään kaikki saatana somealustat. Instagram, Snapchat, vitun TikTok, mitä näitä nyt on. Siis some vituttaa ja tänään bännätään koko sosiaalinen, no ei ihan kaikki. Ja unohdin vielä Facebookinkin tuosta tässä rytäkässä. Tiesitkö muuten, että Facebook on siis maailman kolmanneksi luetuin kirja? Kirja? Joo. Facebook onhan se kuitenkin. Joo, on tämmöinen kompa juttu. Joo, mutta sitä ennen siis on Da Vinci-koodi. Ja sitten arvo, mikä on toinen. Älä laita mua tämmöiset tilanteet. No. No vittu raamattu. Kelaat sikin lasketaan kirjaksi. Kyllähän se nyt. Silleen ulkomuodolta ainakin. Niin. Saako on kirjastosta muuten lainattua raamattua? Saisiko, olisiko teillä raamattua lainata? Joo. Meikäläiselle. Kun en tarvii itselleni tähän omaa, mutta. Joo, mutta just nyt olisi semmoinen, että pitäisi saada se Johanneksen 7. Ja kauanko teillä oli lainausaika? Joo. Miten pitkään? Saako siihen tehdä merkintöä? Haittaako siihen päälle kuolaa? Niin, tai sivuja käyttää johonkin muuhun. Niin, haittaako niitä kääriä? Mutta laittaa takaisin. Ihan vaan osa-aikaisesti käytän. Mie veikkaan nyt näillä puheilla, että ei saa lainattua kirjastosta. No kyllä, tuommoisella myyntipuheella meet, niin siellä... Saisiko kirkosta lainattua? Saisi. Saiskohan? Sais. Siis mua nyt rupesi oikeasti kiinnostaa, että tavallaan mistä se raamattu aina ilmestyy ihmisten koteihin. Niin! Mistä sä ostat raamatun? Mut siis kun eiks, ei voi onko. Vai saaks sä sitten... Niinku rippikoulu. Et sä liittyyksi, eikö siitä saa raamattua? Vai jostain syntyy? Eikö se on virsikirja? on se eri asia. Sieltä lauletaan ja raamatusta luetaan. Niin. Niin. Mut et sä koulussa, saako koulussa? En mä tiedä, mulla ei mulla ole raamattua. Mulla olisi ollut virsikirja. Niin, ei mulla raamattua tällä hetkellä, mutta se on niin. Vaan niin kuin sisustuselementtinä. Joo, okei. Okay. Se on hauska. Onko se jossain niin kuin, tiedätkö, kehyksissä? Joo, just kyllä. Joo. Siinä pöydän päällä. Onko siinä vielä sivuja? On 3. Joo. Et pitää lähteä ensi viikolla sitten shoppailemaan. Tarvii uuden. Joo. Mutta siis, eikö silloin, menisin sanoa, että silloin kun ihmiset menee naimisiin, silloin jos ihmiset menee naimisiin, niin eikö silloin saa? Täytyy ihan selvittää, että... Eikö pappi niin kuin anna sille ja sitten ne tulee sieltä alttarilta sen kanssa, että tässä on vai meidän. Vai onko kasteessa? Onko siinäkin? No kun mä tiedän, kyllä siis mut on kastettu 15-vuotiaana ja mä en saanut silloin. Häh? Ainakaan. Joo. Siis mulla on oikeasti 15, siis eikö 15-vuotiaana mennä ripille? Onko se joo, 15-16. Joo, niin mut on siis nimetty pienenä. Mutta kuule 15 kesäisenä mä olin siellä kaapu päällä ja heitettiin vettä naamalla ja koita olla siinä sitten pokkana. Ai siis samaan aikaan, kun tapahtui se niin kuin joo, konfirmaatio. Herran, ei, se oli me ajattelin, että toi on ihan kiva nöyryytys. Siinä ei se kaikki tommonen poikkeava, niin se on tosi kiva. Joo. Se oli mielenkiintoista. Mä olin vaan niin rahanahne, että ripille on päästävä. Että sukulaiset tyhjentäkää säästänne tänne. Joo. Ja sit päätin, että totta kai kun mun pitää kuulua kirkkoon sitten. Niin, niin. Niin sitten kaste siihen väliin. Ja siis onhan se nyt vähän semmoinen hasardi oikeasti 15-vuotiaana, että muutenkin kaikki on niin hauskaa ja vittu joka asia naurattaa. Ja sitten siinä pappi lausuu sun nimeä ja heittää siis vettä oikeasti sun päälle. Mutta sulle ei kuitenkaan tehty silleen, että sun piti niinku maata sun vanhempien käsissä. Mä olisin käsissä ollut kummitävin kuule syliin. Siinä olisin oi, ollut oi, oi. Hyvin, hyvissä käsissä ja joo. Se olisi ollut mukavampaa. Ja sitten dipataan pikkusen joo. Päätä. Pidetään okay. Siellä, niin ei tarvitse. Toi on vähän erikoinen. Mutta siis en saanut siitä virsikirjaa. Kaste kynttilän sain kyllä.
Onko se poltettu jo? Se on poltettu jo loppuun, että sitä kuuluu aina. Molemmista päästä. Mikä on kastekynttilä? Siis ihan vaan kynttilä. Joo, siis tiedätkö, on joku Prisman valkoinen. Tuikku. 3 tuntia paloaika. Joo, semmoisen ne antoi mulle mukaan. Mutta ei, en saanut raamattua. Mutta mä kyllä selvitän vielä tänään, että mistä se raamattu ajautuu ihmisten koteihin. Niin kuin niitä tuntuu kuitenkin, että niitä on niin kuin joka kulmalla. Kyllä. Sitten, no ehkä niitäkin vaan tuodaan silleen postin mukana. Ei. Tulee samaan aikaan tulee Lidlin tarjouslehti ja sitten tulee semmoinen pieni pala raamattua. Niin. Hei, se olisi mahtavaa, kun raamattua tulisi silleen, tiedätkö, vähän samalla tavalla kuin tulee akuankka, että sitten se aina jatkuu se juttu. Niin tulisi aina silleen vaikka... Tulisi luettuakin se. Niin tulisi tiedätkö, vaikka 10 sivua viikossa. Joo. Aina pienessä kirjekuorassa. Miten kirkko ei vielä keksinyt tämmöistä? Niinpä. Niin, kaikki pitäisi tehdä itse. Niin, mihin pitäisi olla kirkollakin tässä. Mihin ne menee? Niin, jos ei tämmöiseen kehitystyöhön. Ei ihan niin. Joo. Siis mehän on ollut joka niin kun, vuoden loppu silleen, että eroanko kirkosta, enkö eroa kirkosta. Joka kerta ja sitten aina miettinyt siihen niin viimeiseen päivään asti, että vitsi, että niin nyt pitäisikö. Mutta sitten kun on ajatellut sitä, että koska nyt on niin itsellä semmoinen hetki käsillä, että voi olla chanssi, että pääsisin kummitädiksi. Oi. Niin sitten kun me on niin oottanut tavallaan sitä, että no, että se on nyt tässä, niin kuin, että se voi olla semmoinen, niin kuin, sanotaan 5 vuoteen asti, että joku tämmöinen aikaikkuna, tai sitten toki voi olla myös, että sitä ei tapahdu, mutta että me en niin kuin halua poistaa sitä mahdollisuutta itseltäni. Kyllä. Ja sitten me olin niin kuin tänä vuonna taas silleen, että no, mutta että pitäisikö, että voihan sitä sitten vaikka liittyä takaisin. Sitten me olin silleen, että ei, että me en halua ottaa sitä riskiä. Että sitten jos se jää siitä kiinni, ja nyt me kuulin, että mahdollisuus on. Nyt on mahdollisuus. Minulla on tehty siis voittaja oloja. Minun tekisi mieli maksaa niinku triplana. Joo, että ottakaa kirkollisverot. Kaikki rahat. Yes. Joo. Kiva, kun olette pitäneet mut täällä. Niin, kiitos, että ette ole potkinut pihalle. Mulla on toi ihan sama. Ja mullahan kävi just niin onnekkaasti, että musta tulee nyt 2 viikon päästä. Kummitäti. Onneksi olkoon. Kiitos. Ihanaa. Ja olen miettinyt myös tota samaa, että onks mun nyt järkevää kuulua siihen. Mutta sitten tämmöiset tilanteet, kyllä ne palkitsee. Niin. Kyllä ne palkitsee. Sitten mikä se on, niin kuin, jos se et kuulu kirkkoon, niin sinulta voidaan kuitenkin, sinulta ei tule. Sä halinallisenkin nalleksi siinä kyljessä. Niin, siis olet jonkun semmoisen niin postit lapun suurin piirtein ja olet tämän ihmisen kummeli. Onneksi olkoon. Joo, ei se ole kyllä, se ei ole silleen vahvistettu se homma. Joo. Ei, niin kuin, ei, joo, ei. Ei, kiitos. Mutta siis mikä somessa nyt sitten vituttaa? Täällä on, onneksi meillä siis... Nyt kun hyvä, kun päästiin näitä kaiken verorahoista puhumaan, niin onneksi meillä on verorahoilla kuule tämmöinenkin tutkimus tehty ja Yle on selvittänyt, että muun muassa varvaskuvat somessa vituttaa. Eli tänään me nyt sitten bännätään erilaisia postauksia. Ja koska Yleisradiolla on paljon meidän rahoja, niin siellä voidaan siis tarjota venäjänkielisiä uutisia ja haastatteluita, joissa poliitikot sitten puhuu Karjalan murretta takaperin ja tietysti tutkimustuloksia, joiden mukaan ihmisiä ärsyttää muun muassa humble brag. Postaukset, eli tämmöinen niin kuin nöyrä kerskailu. Tiedätkö, mikä musta on vikana, kun mun tekee mieli siivoo koko ajan? Miten paljon vituttaa tommonen? Joo, sori, tää olikin sun tuolta Instagramista. Ei, sori joo, ei ollut tarkoitus tätä ottaa, tää oli seuraava vieraan kanssa. Mutta onhan toi nyt oikeasti kuulostaa niin vitun tyhmältä. Eikö ookki? Eikö, siis mä oon silleen, että älä laita tämmöstä. Niin. Ja sitten kuitenkin tekee mieli laittaa. Joo. Silleen parempi ihminen. Joo. Täällä. Täältä löytyy. Joo, minä. Me ei ymmärrä ihan täysin, että tommonen vituttaa. Kyllä minunkin vituttaisi. Joo. Lähtisi siinä vaiheessa, jos olisi Facebook-päivitys, niin poistuisi kaverilistalta. Joo. Ei tarvitsisi kyllä enää tavata. No, mutta miten sitten nuo varvaskuvat? Hei, tiedätkö, kun mä jäin, sen takia mä en pystynyt keskittyä tähän aiheeseen nyt, koska siis mä vihan jalkoja. Joo. Mä en pysty. Se herättää musta niin syviä vihan tunteita. Joo. Mä en kestä vaan. Niin kun pidä varpaat, voi pitää sitä ihan itsellään. Se on henkilökohtainen asia. Eiks vaan? Joo. En mäkään. Siis mä koen sitä samalla tasolla niin kuin suurin piirtein sun sukupuoli. Eli mä, niin kuin, en mä tahdo nähdä sun varpaita. Joo, että se on ihan sun oma asia. Joo. Ja pidä ne ole ystävällinen niin siellä itsellesi. Aiheuttaa traumoja. Joo. On vaan asioita, jotka ei kuulu internettiin ja mun mielestä varpaat on yksi semmoinen, ellei niistä siis makseta. Vitonen on aina vitonen jostain jalkakuvasta. Ei kun just, kun meinasin sanoa, että OnlyFans on se paikka, mistä voi lähteä etsimään näitä kuvia. Joo. Ja siis käytät se Snapchatia? Jonkun verran joo. Joo.
Mä oon käyttänyt joskus, en käytä enää, mutta silloin kun käytin, niin siellä oli siis yksi tämmöinen seuraaja, jonka nimimerkkikin oli jalkafetissi. Ja siis hän kommentoi aina, kun oli joku niinku kuva, missä oli jalat, oli ne sitten sukan sisällä tai ilman sukkaa, niin hän siis alkoi, niinku, tiedätkö, hän kävi niinku niin kuumana. Hän on se, ota noin sukat. Joo, joo. Ja sitten kun, tiedätkö, itse ajattelin ensin silleen, että tämä on joku vitsi. Ja sitten kun tajui jossain vaiheessa, ei, että tämä ihminen niinku oikeasti haluaa tätä. Kaikkea se leipää lättää. Niin. Ja hän on hyvä esimerkki niistä. Mutta siis kun mun on kans vaikea käsittää, että kelle se on se juttu. Niin. Mä haluan ymmärtää. Mä haluan ihan oikeasti ymmärtää. Me en halua. Mulla ei tarvetta. Mutta tää on siis mun semmoinen pieni empaattinen osa minussa on sillä, että se on ihan okei. Okay, että niinku sairauksia on monia ja hänellä mut nyt vaan sattuu olla tommoinen. Onko toi vähän itse hankittu sairaus? No onhan se. Eikö vaan? Se on valinta. Niin. Sanon. Sen voi myös valinta. Kitkeä pois. Joo. Vähän sama silleen, että sanooks kukaan, että hei, että mä rakastan käsi. No mut kun on. Ja se on naisilla. Se on oikeasti naisilla on miesten kädet. Joillain oikeasti on. Ne ajattelee, että ne on tosi niin kuin, en mä tiedä, onko seksikäs oikea sana, mutta niissä on jotain. Joo, niissä on sormia. No siis mä oon samaa mieltä. Niin. Kyllä, that's it. Silleen, että mun mielestä on jotenkin outoa, että joku kiintyy johonkin ruumiin osaan no, tosi se paljon. Niinku seksuaalisoidaan, voiko se sanaa käyttää? Voi, hyvin. Että siis niinku jostain ihan niinkin normaalista asiasta ja semmoista, mikä on koko ajan esillä. Niin. Ja sitten, että siitä tehdään semmoinen, että hei, meitä on monen juna. Meitä ja osa on jäänyt asemalle. Joo. Mutta mieti, kun joku sanoisi silleen, että mä kiihotun hampaista, että voit sä näyttää omat, niin mä näytän mun omat. Joo. Loppupäivä suukin. Ja eikö meidän kävisi irrottamassa mun kaikki hampaat? Niin, yksin itse. Joo, itse vielä, silleen ovenkarmilla. Joo. Ah, tuttu. Joo, ei. Tai sitten jotkut korvat, sekin on vaikea. Ja sitten kun osa ihmisistä kiinnittää tosi paljon huomiota ihmisten. Tiedätkö, siis sehän on ahdistavaa, kun sä tapaat jonkun uuden ihmisen. Ja sitten tiedätkö, te vähän aikaa keskustelette siinä, ja sitten se on silleen, että pakko sanoa, että sulla on kyllä tosi kivat korvat. Että mitä vittua? Joo. Että niinku tonkin olisit voinut jättää sanomatta. Joo, et toiko oli mä ymmärrän kyllä tuollaista sisäistä tulkintaa, että sä teet, että sä näet jonkun ihmisen ja saat silleen, että on ollut kiva toi. Tai, mut sitten, että sä lähdet myöskin mainitsemaan tästä toiselle, niin. Että se on kivat korvat. Osa asioista voi jäädä ihan siihen niin kuin omaan tietouteen. Tai sitten voi vaikka puhua ehkä kavereiden kanssa. Mm. En tiedä, että tarvitsisi kaikessa olla niin avoin, että se, niin kuin puhut kaiken, mitä se ajattelet. Meikin olisi nyt sille valkoinen seinä, koko lattiamattoa, wow. Tiiliseinä. Niin, meillä olisi vähän vaikeaa kaikilla täällä, vähitään. Ylen tutkimuksen mukaan kehonrakennuksen on todettu lisäävän itsetuntoa, sillä paidankauluksesta pullottava rintalihas yhdistettynä hihaa rikki repivään hauikseen on varsin vaikuttava näky. Yle selvitti myös, että jengiä vituttaa sali- ja urheilukuvat. Mitäs mieltä tästä? Mä itse kuulun tähän kastiin ehkä vähän näissä urheilukuvissa, mutta mä en kuitenkaan perusta mun niinku sosiaalista mediaa, tai siis se alustana se ei ole mitenkään niinku urheiluun menevä. Mutta kyllähän mä nyt käyn siellä vähän fleksailemassa. No pakkohan on, se on. On, pitää nyt aina välillä näyttää, niin. Mutta sit taas, en mä tiedä vituttaisiko, en mä sit ehkä seuraa, tai siis en mä tiedä. Niin, kun tavallaan, että miksi sitten niinku seuraisit semmoisia ihmisiä, joiden tekeminen sinun vituttaa. Kyllä mä nyt ymmärrän, että kyllähän se syöttää myös paljon sellaista, mitä sä et välttämättä haluaisi nähdä. Kyllä. Mutta, että onko toi taas vähän oma valinta? Niin. Niin. Jos joku ihminen on hyvässä kunnossa ja sä haluaa näyttää sen, niin mut silleen, onko siinä mitään pahaa? Että jos on vaikka, ajatellaan nyt mieshenkilö, joka ottaa peilin kautta kuvan. Niin jos sillä on tämmöinen isot rintalihakset ja iso hauislihas ja se ottaa siinä vähän, ja totta kai se saattaa vähän fleksata siinä, mutta sitten versus siihen, että jos siinä on vaikka joku, joka ei niin paljon urheile, niin se leimataan heti se tyyppi, kellä on ne isot lihakset. Niin. Miten se edes pystyy olemaan normaalisti? Niin, kun sen ei tarvitse edes jännittää, niin se silti näyttää sitten tälleen niin kuin normaali ihmisen, niin pitää silleen tehdä viikon vähän. Treeni siihen, että saa näkymään sen. Ja sitten vielä Photoshopia. Kyllä. Tietysti siihen kaupan päälle. Niin toi on muuten myös hyvä pointti, että sit niinku, miksei sellaisten, niinku, jotka ei näytä niin siltä, että he viettää 24 tuntia 15 tunnista siellä salilla. Kyllä. Niin niiltä se ei ole ok. Mutta sitten niiltä se on ok,
jotka ei välttämättä näytä niin siltä, että ne niinku asuu jatkuvasti niin sillä. Tai että mikä sitten loppupeleissä on sitä niinku lihasten näyttelyä. Niin. Mikä ei. Tai siis, niin. Mutta yleensä, mitä nyt katsoo jotain Instagramia, niin kyllä sä näet silleen suoraan ehkä fiidistäkin jo, että onko se perustuksen tili ja onko se tavallaan platformina se pitää itselleen jo sitä niin, kun, niin sanottua treenipäiväkirjaa. Niin. Joo, ja siis just puhuttiin edellisen vieraan Eero Ettalan kanssa siitä, että onko ihminen käynyt urheilemassa, jos ei laita siitä mitään sosiaaliseen mediaan. Toi on kyllä paha. Mm. Milloin oot viimeksi käynyt itse treenaamassa niin, että siitä ei löydy mitään jälkeä? Eilen kävin. Eilen? No mutta hyvä, että kerroit sen kuitenkin nytte. Nyt rupesin kuule miettimään ihan, että no. Vai ei, siis en laittanut yhtään mitään. Et laittanut mitään? En. Kävit kuitenkin. Kävin, kyllä. Miten sä isiä käyt viikossa salilla? Mä käyn 5 kertaa. Joo. Onko se niinku tarkka? Se on aika tarkka. Joo. Joo. Onko sulla joku semmoinen oma, tarkka? Joo, siis mä oon jonkunnäköisen pohjan rakentanut, mitä mä suoritan sitten. Joo. Mutta mikä jako miten siinä miten mä suoritan. Sitä ei tarvitse siellä somessakaan kertoa. Asia. Joo. Niin. Mutta joo, siis mulla on eriteltynä just niinku, mä teen vaikka jalat 2 kertaa viikossa, ja sitten mä saatan tehdä vähän etureisipainotteisesti tai takareisipainotteisesti, ja sitten tulee selkä hauis, ja sitten on olkapäärinta ja olkapääojentaja. Mutta joo, tosiaan en kyllä laittanut eilen yhtään mitään, vaikka kävin siellä olkapäät ja ojentajat tekemässä. Kukaan ei usko nyt, että sä oot käynyt niin siellä. Niin. Miten mä todistan ne? Niin, no sun pitää tietenkin jotkut hikiset urheiluvaatteet vielä joo kuvata, että näillä hiero muuten ei. Naamaa. Niin. Haista siitä, että ja, kyllä on käynyt. Kyllä on. Joo. No miten sitten kuolema somesta? Tykkäät siihen hautajaisista tai kuolleista? Tykkääksä? No niin. Mä en oikein tiedä. Siis tämä oli yllättävä tykkään vastaus. Tykkäänkö? Mutta joo. Riippuu miten se on tuotu sinne. Niin kuin someen? Niin. Vai sinne hautajaisiin? Että se, et jos se tuhkattuna tuodaan, niin kyllä se alkaa vituttaa aika äkkiä, mutta sitten ihan perusarkku. Jos arkku auki, niin joo. Pistäkää sinne joo, niin sit viimeiseksi se on kuvaksi. Joo. Niin. Oliko tässä nyt kyse siitä, että sieltä päivittämistä? Niin, tiedätkö, tämmöisistä niin kuin lepää rauhassa postauksista nää siis vituttaa ihmisiä. Rest in pieces. Niin. Rest in pieces. Vituttaako? Nyt jos se mietit, mä, että kun mä en tiedä, siis, niin siis omalla tavalla, tämä voi kuulostaa nyt ihan kauhealta. Mä tiedän, että se on menetys toiselle. Se on iso menetys, se voi olla tapa käsitellä sitä asiaa. Mutta sitten kun on semmoista, niin kuin, jos sä lähdet miettimään sitä loppupeleissä, niin kuuluuko se sinne? Niin, no se varmaan myös vähän riippuu siitä tietysti, että ketä sulla on siellä seuraajina. Että jos sulla on siellä vaan se niin kuin sun lähipiiri, niin sitten jos ei ole vaikka kaikille halunnut kertoo tai ei halua puhua siitä asiasta, mutta sitten kuitenkin jotenkin haluaa, että ne ihmiset niinku tietää, että nyt on tämmöinen juttu tapahtunut. Mut on se vähän vaikea. On se vähän vaikea. No on, mutta mä en tiedä, voisiko se vituttaa. Mm. Niin, sitten kun toisaalta on huomannut, että ne saattaa myös niinku luoda sellaista tietynlaista, niinku, en tiedä, voiko käyttää sanaa yhteisöllisyys. Siis tuo ihmisiä yhteen ja siis, siis niitä, jotka on vaikka niinku esimerkiksi niinku menettäneet sen saman läheisen. Joo. Ja sitten heillä on vaikka se niinku sama tietty mut päivä. Mutta miten sä lähet etsimään jollain hashtagilla? Ei, mutta silleen, että jos sulla niinku, tiedätkö, seuraisi ja vaikka tiedät, että se on niinku ollut joku teidän läheinen ihminen. Niin sitten se jotenkin niinku luo sellaista, että okei, tänään me vaikka kaikki muistellaan häntä. Tämä kuulosti ihan hirveän. Tämä kuulosti, minunkin alkoi vituttaa nyt. Joo. Mä itse asiassa kattelin tuossa päivällä, oli semmoinen kuva, että, niin kuin, että mitkä sarvet sä haluat itsellesi helvettiin, niin joo, voidaan tämän jälkeen joo sitten valita ne. Joo, okei, okay, oliko siellä minkä väristä? Kaiken näköistä. Joo, okei, okay. No niin onpa hyvä. Joo. Joo, ei sittenkään. Mutta miten sitten, kun on tullut tämä läheiset kaverit, ryhmä esimerkiksi Instagramiin? Jos sinne päräyttää. Niin, niin onko se sitten jotenkin hyväksyttävämpää? No se voisi ehkä oikeasti olla. Kun miettii, jos on oikeasti paljon seuraajia, niin sit, tai miettii sitten sen kuolleen puolesta. Niin. Niin kuin, että haluatko sä nyt ihan oikeasti, että kaikki tietää. Että no se kuoluhan ei enää mieti sitä. No. Lähdetäänkö ei, siitä no, ensin? Mut niin. Niin. Mutta haluaisitko, tai siis miettii omalle kuolleen, että haluaisitko mä
Niin. Eikö se olisi ihan niin semmoinen yllätys aina sitten? No mutta kyllä me on ainakin sen verran narsisti, että kyllä me haluaisin, että kaikki niin, tiedätkö niin toitottaisi sitä. Hirveän ikävä. Aamulehteen ensimmäiselle niin. sivulla. Joo. Hän oli niin upea ja ihana. Et kiitos vittu, te ette ikinä sanonut tuota päin naamua. Niin, niin, toisaalta olisiko sitten kuitenkin ihan kiva, kiva semmoinen muista. Mutta siis vielä enemmän pituttaa, mitä tässä ei ole valitettavasti edes kerrottu tällä listalla, mutta se lisätään nyt tähän välittömästi ja ykköspaalulle. Niin se, että kun ihmiset kertoo, että vitsi oli tänään niin jännittäviä juttuja. Ei jumalauta. Kerron teille ensi vuoden maaliskuussa. Miksi vitu se kerrot nyt? Joo. Iso juttu tulos. Joo. Sitten jos laittaa vielä älä laita tämmöstä. Semmoisen laskurin. Siis me ymmärrän, että sitä semmoista laskuria käytetään, että jos johonkin on aikaa alle 24 tuntia esimerkiksi. Mutta se, että jos siinä on silleen niin kuin 62 päivää, niin me voin kertoa, että sitä ei kyllä en klikkaa kukaan. Emme ole silleen niin kuin 62 päivän päästä. Nyt vihdoin se yhteistyömallisto julkaistaan. Mitä en aio todellakaan ostaa. Joo, mutta mä oon ihan täysin samaa mieltä. Toi on mun mielestä siis... Toi on tyhmää. Toi on tyhmää. Miksi sä pistät itseäsi tommoseen tilanteeseen? Niin. Minä kerron ei, minäpäs tiedän, mutta en kerro nyt. Joo. Minä haluan istua tän Tiian päällä. Mm. Minäpä tiedän jotain, mitä te ette tiedä. Niin kun sä oot pystynyt pitää sen jo niin kuin muutaman päivän ennen sitä niin kuin itselläsi, niin pidä se nytkin. Niin. Ota se tieto ja pidä se ja kerro sitten, kun joku jaksaa niin kuin vaikka odottaa sen. Niin, ja siis jotenkin niin kuin me yritän ymmärtää näitä ihmisiä, niin me jotenkin vielä hiffaan sen, että jos vaikka seuraavana päivänä on silleen, että tänä päivänä on tapahtunut jotain, josta sä saat kertoa vasta huomenna. Niin sitten sä sanot, että okei, niin kuin, että me ei nyt pysty niin kuin pitämään tätä sisälläni, että me on ihan vitun innoissani tästä asiasta, ja että huomenna me voin kertoa sen teille. Niin sen niin kuin vielä, silleen jotenkin en vieläkään näe, että miksi se on tarpeellista, että miksi ei sit voi vaan niin kuin taputtaa tälleen, tiedätkö, yksin kotona. Joo, päätä seinään. Niin, tehdä jotain, lähde vaikka lenkille tai jotain. Mutta sitten se, että siihen on vaikka yli kuukausi aikaa. Mulla tulee henkilökohtaisesti silleen, että en mä helvetti, että pidä tietossa, että mä lopetan seuraamisen ja lähden pois. Joo, ja blokkaan sut. Itse asiassa sunkaan ei tarvitse enää seurata minua täällä. Kyllä. Joo. Noin. Ja jos se on äiti, niin sen jälkeen käyn vielä jossain, missä pystyy irtauttamaan itteni koko suvusta. Kyllä. Mä en kyllä tiedä, mitä mun äiti olisi julkaisemassa. Iso juttui tulos. Ensi viikolla kerron. No sitten instapyllistely. Se vituttaa myös. Pyllyselfie, a.k.a. belfie. Eli siis sinun ottama valokuva sinun perseestäsi on muodikas ja trendikäs tapa, jolla nuoret teini-ikäiset on kantaa ottavia. Ja belfien yhteyteen voi liittää halutessaan merkityksellisen lauseen, kuten hyviä asioita tapahtuu hyville ihmisille, tai jonkun tietoiskun, kuten tiesitkö, että kultaisilla noutajilla ja joillain muillakin koirilla on julma salaliitto ihmiskuntaa vastaan. Ensin ne näyttelevät kovin ihania, ja sitten niille tarjotaan ruokaa ja muuta ihan ilmaiseksi. Ja siis kultaista noutajaahan siinä kuvassa ei näy. Että siinä on vaan se, tykkäät sen näistä kuvista. Ja mun on siis pakko myöntää, että kyllä mullakin on varmaan jotain belfeitä. Aivan selvästi. Ihan oikeasti. Mutta jostain tiedäkö peilin kautta otettu. Ja siis aivan selkämutkalla siinä. Joo. Mutta hyvältä näyttää eteenpäin laitetaan. Joo, ei, todellakin. Joo. Mutta sitten, että siis mä oon pyllyihminen. Mä tykkään pyllyistä. Joo. Että... Hyvä pylly on aina hyvä pylly. Niin. Mutta ymmärrän kyllä, että se voi ottaa jonkun itsetunnon päälle. Niin, ehkä se on sitten enemmänkin se harmitus, mikä siitä tulee. Niin. Mutta sitten kun pitäisi käydä opettamassa niin ihmisille, että itsekin kun laitat selkää oikeasti, että jos se selkäranka vaan niin skolioosia asti taipuu, niin kyllä se sieltä, niin kyllä ne pakarat sieltä tulee. Tai ainakin sen niin hetkeksi, että saa otettua sen kuvan. Niin sitten jos vituttaa niin ankarasti nähdä jonkun belfie jossain, niin pääset siitäkin vitutuksesta. No sitten yleinen valittaminen, milloin mistäkin asiasta vituttaa. Vituttaa somessa, talossa ja puutarhassa. Älkää vittu valittako, paitsi tässä podcastissa saa valittaa kaikesta. Niin tiedätkö tämmöiset päivitykset? No taaskaan ei ole hiekotettu vaikka liukasta. Ja sille, että jos sun sisältö koostuu pelkästään tästä, sä etit negatiivista paskaa, niin tsemppiä. Ihan oikeasti tsemppiä. Ja mä ymmärrän, että ongelmat on, niin kuin jollakin voi olla isoja. Ja joillakin ne samat ongelmat on pieniä. Mutta ihan oikeasti, päivästä toiseen sä jaksat valittaa tämmöistä turhaa paskaa. Joo. Miksi sä kerrot sen niin kuin tonne? Tiedätkö, sit siellä on silleen... jotain asiaa. Niin!
silleen, että ostin kaupasta tomaatteja. Mm. Siellä oli yksi oli homeessa siinä bussissa, mikä oli aina mulle käynnä. Mene sinne kauppaan ja kerro sinne ne. Siis, ne voi tehdä asialle jotain. Silleen, tehkää asialle jotain. Niin. Älkää, siis, ne istuu siellä kotona sohvalla ja kirjoittelee kuule storyin, pistää vähän vittu mitä paskaa. Ja sit kuitenkaan niin kuin loppupeleissä, jos ne menis sano suoraan sille vaikka tuotteen kehittäjälle, niin ne olisi ihan rikki siinä ihmisen edessä. Kyllä, nimenomaan. Kyllä mua vituttaa toi. Mua ärsyttäisi toi. Tai ärsyttää ihmistä, kun tekee noin. Joo, ja siis muutenkin niin kuin pallittomat ihmiset. Silleen, että kaikki niin kuin silleen anonyymisti tai sitten tolleen niin kuin omalla nimellä. Mutta sama niin kuin taloyhtiöissä. Niin se, että tiedätkö, että jos sulla vaikka tulee kirjallinen varoitus, itselleni ei ole vielä kertaakaan tullut, varmaan on ihan pian tulossa. Mutta kolme kertaa pitää koputtaa. Monta me koputin joko tuo? Joo, nyt on ainakin viisi. No nyt on varmaan päälle. Niin siis se, että sulle tulee se niinku kirjallinen huomautus jo sieltä, että joku on siis niinku valittanut sinne niinku taloyhtiölle tai isännälle vai kuka, emme tiedä kuka siellä vastaa näistä asioista. Varmaan se Marjette just, joka asuu siinä naapurissa. Niin eli että sinne on niinku joku on valittanut ja sieltä tulee sulle se kehotus. Niin se, että me en ole kuullut kertaakaan, että kukaan olisi käynyt siinä ovella koputtamassa ja sanomassa, että hei, että voisiko sitä musiikkia laittaa pikkusen hiljemmalle. Niin, lauantai aamuista 4:00. Niin. Niin. Kyllä. Tai laittaa, tiedätkö, ees niinku joku lappu tai joku silleen niinku, niin, että antaa, tiedätkö, ees niinku mahdollisuuden korjata sen toiminnan, koska eihän sitä, niinku, ei sitä aina edes itse tiedosta tuommoista. Varsinkaan silloin lauantaina. Silloin nyt tiedosta juuri mitään. Niin. Niin, no mutta sinne on kato helppo jäädä sinne jalkojen taakse pitämään kiinni vai olla, että mut se on vaan, se on munatonta. Niin on. Niin. Ja sit vielä noin, niin jos anonyymisti, mutta on toikin, että miksei kirjoitat sun ainakin Facebook-seinälle tai Instagramiin. Taas oli niin hirveä tilanne. HSL-bussi ajoi taas lätäkön päältä ja mun päälle roisko. Joo, aina mulle käy näin. Sit vielä se. Miksi aina minä? Joo. No siksi, kun sinä nyt satuit olemaan siinä. Että varmaan on muutama muunkin päälle lentänyt, että on ihan yksin tämän asian kanssa. Joo. Ei muuta kuin tsemppiä elää. No sitten tämmöiset hassut testit. Ootko koskaan testannut, että mikä ruisleipä oot? No en. Tai en tiedä, en muista. Voi olla, että olen. Mutta en mä ihan. Niitä pyörii kuitenkin pääsääntöisesti vaiheessa Facebookissa. Ei kyllä niitä on tuolla kaikkien lehtien sivuilla. On. On. Me naiset on kova tekemään näitä testejä. Mikä ristikko olet? Pitää alkaa pyörimään sieltä, että pääsee sitten. Joo, ei kun ne on hyviä. Voin kuule linkata. Mulla on niitä vinopinoa tuolla tallessa. Mutta siis voisin kuvitella, että teen. Tekisin. Mä keksin, vaikka jos mä olisin pyykit koneessa, niin mä keksin tehdä vaikka jonkun tämmöisen testin ennen sitä. Että joo, ne pyykit kyllä odottaa. Mä oon siis just semmoinen ihminen, että kyllä mä saattaisin ruveta katsomaan, että millainen paahtoleipästä ollaan. Tai. Joo. Mutta sitten siis ainut mikä tässä, koska minua ei niinku vituta, vaikka täällä sanotaan Ylen mukaan siis testit vituttaa somessa. Aa. Minua ei vituta noin niinku ollenkaan, mutta minua vituttaa se, että kun sit siellä tulee yleensä se niinku joku väärä vastaus. Joo. Sille, että sit kun on se, että mikä ruisleipä olet, niin sit siellä tulee joku sinun niinku puolikarkea näkkäri. Jälkiuuni, joo. Ei kun jälkiuunileipä, niin, me haluaisin just niin, olla. Mut sit kun siellä tulee joku siemennäkkäri, sille, että onks tää edes ruisleipä? Joo, meneekö samankasti? Joo, ja millä vitun perusteella? Kyllä. Niin en, niinku, joo, se on ainut, mutta ei kai ne testit muuten. Niinku, no ei. Ei antaa tehdä ja jakaa. Me rakastan lukea sitä, kun ihmiset jakaa. Meillä on siis kokonainen kaveri, tämmönen WhatsApp, mihin jaetaan aina kaikkia erilaisia testejä ja sitten kaikki myös jakaa ne tulokset. Niin, ja sitten me tutustutaan. Joo. Kyllä. Ja haukutaan tietysti toisemme. Jaa, sinäkin. Joo. Aatana mutkanäkki. Noniin. En tiedä, ootko kuullut tai törmännyt, mutta mystinen lahjojen antaja The Machine löytyy nykyään kaikkialta somesta. Tsekkaa vaikka TikTok ja Instagram nimimerkillä It's Me The Machine, eli It's Me The Machine yhteenkirjoitettuna. The Machine jakaa joka päivä eri tuotteita seuraajilleen ja The Machinein storeissa voi törmätä myös Milluunkin, joka on ollut myös tässä podcastissa vieraana. Eli seuraa It's Me The Machine ja sulla on hyvä mahdollisuus saada masiinalta ilmasta kampetta. Roskaposti. Lähetä roskapostia mustan listan WhatsAppiin 050-533-2205. Täällä on sitten vielä roskapostikysymys. Mitä mieltä oot ihmisistä, jotka ravintolassa palauttaa annoksen ja vaatii uutta tilalle? No miettii sen, no mikä se tilanne niin kuin tavallaan on. Se palauttaa annoksen. Onko se ollut huono? Kyllä. Niin, että jos hän ei ole niin kuin vaan tykännyt siitä, että siinä on niin kuin joku, että maku ei ole miellyttänyt tai... Mun mielestä toi on vähän epäreilu. Eikö vaan?
Koska sä kuitenkin siinä kohtaa, kun sä tilaat, että sä voit ottaa selvää ihan joka ikisestä mausteesta, että mitä siihen tulee. Niin. Ja jos sä nyt saat, niin kun satut tykkäämään siitä ja menet sinne vielä korottaa ääntäs, niin ei mun mielestä. Mä ottaisin sen lautasen ja veisin sen uudestaan siihen pöytään. Mä olkaa hyvä. Niin. Siinä se nyt on tilaamanne ruoka. Ja silleen, että kun kaikki ravintolat ei ole hyviä, se nyt vaan fakta. Silleen, että sinä oot tehnyt sen valinnan ja tullut tänne. Kyllä. Tämä oli paskapaikka. Että hyväksy se, syö se ruoka, koska ruokaa ei heitetä pois. Ja sen jälkeen lähdet vittuun sieltä. Sanot vaan, kiitos, oli hyvää. Ja sitten sieltä tarjoilee vielä tulee kesken kysyä, että niin, oliks, mites täällä maistuu? Niin, ja sit sä oot siinä tilanteessa kuitenkin. Joo. Tosi hyvä. Mutta pahintahan on, että ne tulee yleensä kysymään siinä vaiheessa, kun sulla ei ole vielä se ensimmäinen haarukallinen suussa. Mites täällä maistuu? No, hyvin, hyvin, hyvin. Joo. Lähetkö siitä nyt? Joo, en ole kerennyt toki vielä maistaa, mutta et varmasti on tosi kiva. Siis kun minua ahdistaa ne tilanteet, kun joku alkaa valittamaan ruuasta. Varsinkin jos siinä on joku, siis me ymmärrän, että jos sä oot tilannut vaikka pihvin ja sä oot pyytänyt sen jonain mediumina tai minä niitä pyydetäänkään. Ja sit jos se ei ole semmonen, kun sä oot sen tilannut, niin sit me ymmärrän, että sä pyydät, että voit sen saada vaikka uuden. Ja on käsittänyt, että silloin se myös yleensä toimitetaan. Kyllä. Mut sit jos on vaan joku tämmönen, että me ei nyt vaan tykkää makuasia tästä. No mitä vittua? Syöt sen nyt, tai sit syöt kotona. Et jos syöt, tiedätkö, niin kun otat mukaan, ostat vaikka himassa lisää. Sitten. Niin, laitat tiedätkö vähän lisää suolaa. Mutta ei ole palautusoikeutta, sanon minä. Ei. Niin mun mielestä noi ihmiset on just tiedätkö niitä, joilla on silleen vitun pitkät rakennekynnet, mutta niiden kynsien alla on paska. Ne on niitä ihmisiä. Kyllä. Tuliko susta nyt yhtään enempää listaihminen? No ehkä musta vähän tuli. Ei. Mutta tosi vähän. Niin, tosi vähän. Okei. No kai se on sitten vaan pakko tyytyä tähän. Ei kaikista voi tulla listojen niinku rakastajia. Niin. Mutta ehkä nuo testit. Olisiko nuo sitten sun juttu? Onko ne testit sitten niinku listauksia? Meneekö no ei ne varsinaisesti ole, mutta että mut sit kyllä me haippaan niitäkin. Että tykkää vähän listoista. Niin. Ja kyllä kato niistä voi tehdä listoja. Aivan. Oma testilista. Totta. Ja just ne tulokset sinne. Että ehkä se olisi sitten se. Menee. Joo. Joo. No mennään sillä hei sitten. Joo. Kiitos, että tulit vieraaksi. Kiitos, että avasitte mulle ove. Se oli auki jo. No, mä olin siellä viikolla. Joo, mutta kiva, että mekin tultiin paikalle sitten. Loppu minä ja kaikki persoonat. 13. Joo, heippa. Hei hei. Casters, just listen. Tätä sai tällä rahalla. Tämänkertainen musta lista oli tässä. Lisää jaksoja löydät, no esimerkiksi täältä.